kiitos, että sain tulla tänne puhumaan. Ja miten mä nyt menen tästä eteenpäin tällä lailla. Miksi mä saan täällä puhua on se, että mä oon kuten puhuttu 7 vuotta asunut eri pätkissä Venäjällä. Eli mulla on vahva liiketoimintatausta. Mä oon avannut Zaran siellä ja pyörittänyt Stokkalan hallintoa ja ollut viimeiseksi Onnisella myymässä siellä. Se toimii. No niin, kato, tää alkaa rauhoittua. Noin. Ollut Onnisella siellä viimeksi myymässä vessanpyttöjä, eli mä oon sellainen niin teepaidasta vessanpyttyyn ihminen. Ja nyt viimeiset 2 vuotta mä oon ollut tekemässä mainostoimistossa hommia, ja mä oon ollut siellä strategikulmalla. Ja periaatteessa mä puhunkin nyt ehkä vähän siitä asiasta, että ennen kuin te lähdette viestimään, niin mitkä asiat teillä kannattaa olla kunnossa siellä Venäjällä. Eli näiden 10 minuutin jälkeen tulee ne asiat, mitä te osaatte tehdä hirveän hyvin. Mutta on asioita, mitä mä oon huomannut, että Venäjällä on, mitkä pitää laittaa kuntoon ennen kuin aletaan miettiä niitä päivittäisiä asioita. Niin mä lähden siltä kulmalta puhumaan, koska se on se, mitä mä ymmärrän. Ja yksi asia niistä on brändi. Venäläiset rakastaa brändejä. Ja brändihän on sellainen sana, että sitä käytetään kaiken maailman erilaisiin asioihin. Ja mä opin viimeisen 2 vuoden aikana mainostoimistossa, että brändi on itse asiassa tunne. Tekniset ominaisuudet kuka tahansa voi sulta kopioida, mutta jos sulla on tunne, niin sulla on side siihen sun käyttäjään ja kuluttajaan. Ja siksi brändi on tärkeä rakentaa ja se täytyy tarkasti miettiä. Kyllä me oikeastaan mietitään ihan tahansa. Me voidaan lähteä miesten kanssa autoista tai me voidaan lähteä naisten kanssa kosmetiikasta, niin me kaikki tiedetään, mikä se tunne on, kun sä avaat Diorin versus Tummelin rasvan, eikö niin? Tai kun sä hyppäät Mersuun versus Skodaan, eikö niin? Että vaikka se on niinku 4 pyörää ja siinä voi niinku rattia pääsee moottoritielle eteenpäin 100, niin onhan se tunne vähän eri. No okei, sä voit sanoa, että se on nahkapenkit, mutta vaikka Skodassa olisi nahkapenkit, se on eri asia. Ja vaikka Tummelilla olisi sellainen kultainen korkki, niin se ei tunnu samalta kuin että se Tummeli olisikin sillukiskin Dior. Ja jokuhan voisi niinku rääväsuu sanoa, että se on sitä samaa rasvaa, mutta tietyllä tavalla te ymmärrätte tämän esimerkin tästä tunneasiasta. No miksi tämä on Venäjällä tärkeämpää ehkä kuin Suomessa? On se, että suomalaiselle se on tärkeää siksi, että Pietarissa on ihan tutkittu, että suomalaiset tunnetut brändit saa semmoista 15% preemioa. Se tuntuu ihan siellä niinku pohjarivillä, että jos sulla on kunnon brändi, niin ne maksaa siitä kyllä enemmän. No mihin tämä heijastuu? Mulla on semmoinen, no se heijastuu tietenkin sun tulokseen, mutta mistä se johtuu? Se johtuu siitä yleismaailmallisesta asiasta, että me arvostetaan niitä brändejä enemmän, mutta se johtuu myös ehkä siitä asiasta, että Venäjällä on se koolla alkava sana korruptio, mistä ei koskaan puhuta, mutta mikä on ja mitä on olemassa. Ja se ei ole välttämättä niinku DNA, se ei ole niinku lihaksessa, vaan se on ihan DNAssa, eli kaikkea voi huijata. Mä asuin Moskovassa, niin mulle kerrottiin mun työntekijöiden toimesta, missä apteekeissa kannattaa käydä, koska kaikkihan sen tietää, että noissa apteekeissa on feikki-antibiootit. Ja feikki-antibiootti alkaakin olla sellainen asia, että se ei enää naurata. Se on ihan eri asia, jos sulla on feikki-kroksit. Mutta jos ei sun antibiootti pure, niin sulla on todella kohta surullinen elämä. No, eli brändi, jos sulla on luotettava, hyvä suomalainen brändi, niin ihmiset on valmiita maksamaan siitä enemmän ja ihmiset gravitoituu sua kohden. Sun tarvii tehdä vähemmän työasiaa sen myymisen eteen. Sä pääset helpommin eteenpäin mediassa, ihmiset kiinnittää suhun huomiota. Mulla oli ihan käytännön esimerkki tästä silloin, kun mä oon asunut siis Zaran piikkiin, Stockmannin piikkiin ja Onnisen piikkiin Moskovassa. No voitte olla arvata, kenen puheluihin vastattiin ja kenen ei. Jos sä soitit samalle kiinteistövälittäjälle Onnisena, kun sä soitit Zarana, niin jommalle kummalle laittiin luurekorvaa ja se ei ollut Zara. Ja se vaikutti siihen myymiseen totta kai. Se, että sä ehdit sanoa yhdellä henkäisyllä, olen suomalaisen luotettavan teknisen tukkukaupan Onnisen myyjämies, tai hei, olen Zarasta, niin sillä oli heti vaikutus. Eli sitä brändiä kannattaa rakentaa. Ja sitten kun sulla on se tunne rakennettu, kun sä tiedät, mikä se tunne on, minkä sä haluat sinne viedä, niin sun kannattaa tehdä varmuudella kaikki asiat samalla lailla, että se tunne pysyy koko aika yllä sillä kuluttajalla. No se, mitä tämä netti on nyt meille tehnyt, on se ikävyys, että sä et voi enää sanoa, että hei, osta Lux-saippua, näytät kohta Elizabeth Taylorilta, niin kuin pystyttiin 50-luvulla sanomaan. Koska me ollaan kaikki nähty
160 keissiä siitä, että jos sulla on liikaa fiktioa ja se ei perustu faktoihin, niin netissä räpsähtää heti. Lehtovaaran ravintola taisi kärsiä monta vuotta siitä, että siellä oli ollut yksi huono palvelukokemus ja se tyyppi oli kirjoittanut siitä pitkän pätkän nettiin. Se oli sattu tulee, kun sä kirjoitit Lehtovaara nettiin, se tuli ekana sinne. Aika paljon sai tehdä mainontaa ja se ei auttanut, että ne vastasi siihen heti ja sanoi, että no ei se lapsi itse asiassa mun päälle oksentanut ja mehän hoidettiin se ja niin edelleen. Mutta kun se näkyi siellä haussa, niin kuinka monta asiakasta ne missasi, sitä ei kukaan tiedä. Hullut päivät tuli ulos katalogillaan, niin oliko se 3 minuuttia, kun oli ensimmäinen saitti, missä verrattiin hullujen päivien hintoja ja naureskeltiin, että tämäkin hinta on halvempaa www.siellä.täällä.comissa, jolloin se tietyllä tavalla se koko hullujen päivien katalogi kääntyi itseensä vastaan. Niin nykyisin kun se on sekunti ja niitä semmoisia vääräleukia nerttipoikia, tyttöjä, jotka haluaa sut räjäyttää sen brändis kanssa, niin on 1 miljoona, niin tämä puu kaatuu ilman, että sulla on faktat kunnossa. Se tarkoittaa myös, että sun tunteen täytyy olla tosi. Jos ryhdyttäisiin nyt rakentamaan, no sanotaan, että Paulikillahan on tämä haaste Venäjällä. Suomalainen kahvi. Se on vähän kuin englantilainen sushi, se it exists but you don't know why, eks niin? No sä voit vastata aina, että no, mutta suomalaiset myy kaikkein, juo kaikkein eniten maailmassa kahvia. Onko se joku syy rakentaa sit niinku, ai no sittenhän mä ostan sitä. Tulee mieleen se klassinen kärpäset ja en nyt sano sitä, kun osa teistä syö. Mutta tämä pointti onkin siinä, että mikä on sitten se asia, minkä me tehtiin aika paljon Second Grace töitä ja ne on aika hyvin onnistuneet siinä, että mikä on sitten se asia, minkä sä nostat Paulikilla ylös, sä et nosta välttämättä suomalainen kahvi. Sä nostat ihan muita asioita, luotettavuus ja herra Pauliik ja tasalaatuisuus ja korkealaatuisuus ja eurooppalaisuus ja tämmöisiä asioita. Mutta sun täytyy miettiä, mikä se on, koska sen täytyy olla totta. Ja sitten siinä täytyy olla se ihana semmoinen kuorrutus, niin kuin kaikessa viestinnässä täytyy olla, jotta siihen tulee se tunne. Ja tämä on semmoinen asia, mikä Suomessa totta kai kaikillahan meillä on kunnoseksi niin, kaikilla on ihan loistavat brändit ja niissä on kaikki tämä mietitty, mutta se täytyy miettiä aika paljon tarkemmin vielä, kun mennään Venäjälle. Miksi? Nyt en muista kuulettavaksi tämän takia. Venäläinen ei ole yksi venäläinen. Tässä on yksi totuus, yksi venäläinen mies. Segmentointi. Mä kutsun tätä segmentoinniksi. Eli me ollaan laitettu isoihin laareihin venäläisiä miehiä. Näitä totuuksia on 1 miljoona ja niitä kannattaa aina katsoa siitä teidän elämän suunnasta. Mutta tässä mä nyt ehkä jokainen meistä tunnustaa herra Slon tässä. Mä kysyin häneltä, käänsin tämän ja hän sanoi, että Slon esimerkiksi kohdistaa itsensä tähän liikemieheen. Länsimainen, haluaa valtaa ja näkyvyyttä. Tässä on yksi totuus brändeistä, mutta nyt kun mietitte omia venäläisiä tuttuja, niin johonkin ne tänne putoo. Tämä perusvenäläinen ei ole, se on ikävä letkautus niin kuin perussuomalaisen suuntaan. Kun me ei osattu muuten keksiä siihen sellaista termiä, joka kuvaisi sellaista ihmistä, joka käyttää niin kuin ladaa Marlboroa ja Smirnoffia, mutta se on niin kuin se periaatteessa vähiten länsimainen. No miten tämä liittyy viestintään? No että näistä jokainen käyttää brändien lisäksi ihan eri kanavia. Kun sä haluat mennä telkkarilla sinne, tai jos sä haluat saada, käännetään toisinpäin, sä haluat saada tämän kauppamiehen kiinni, niin sä menet PRV-kanaliin. Sä menet printtimediaan. Mutta silloin sä et saa ollenkaan kiinni tätä opiskelijaa, lasitkin puto, tai liikemiestä, koska liikemies elää Twitterissä ja Facebookissa. Opiskelija voi katsoa NTVtä, kasakka ja perusvenäläinen käyttää F-kontakteja enemmän. Eli sitten tämä tämmöinen, kaikki menee F-kontakteen, niin laulu alkaa helposti. Ei, koska tämä kaveri, tämä liikemies, haluaa olla niin länsimainen, että se on vaan Twitterissä, Facebookissa ja sitten se seuraa jotain tiettyjä nettisaitteja, niin kuin Slonia ja näitä. Mutta silloin sä et kyllä tosin puhu tälle. Te olette jo ihan sekaisin, niin on minäkin, mutta loppujen lopuksi pointti on siinä se, että ei ole enää Helsingin Sanomien ensimmäistä sivua, jonka sä voit ostaa ja yhtäkkiä sä oot koko Venäjän tiedossa. Ja tämä segmentointihan on vielä, jotta tämä ei menisi helpoksi, vaan eksponentiaaliseksi, niin tämä segmentointihan on erilainen Moskovassa ja Pietarissa. Ja sitten kun mennään alueelle, niin siinä ei ole ollenkaan loppuakaan. Niin oikeastaan sitä, ennen kuin lähdetään tähän ryteikköön edes menemään, niin pitää päättää, mikä me halutaan olla ja kenelle. Ja hyvät uutiset vaan on se, että jokainen segmentti on riittävän syvä kaupalliseen onnistumiseen.
Suomessa sä et voi valita, että mä palvelen vain vasenkätisiä, punahiuksisia, vantaalaisia, Pohjois-Vantaalla rivitalossa asuvia perheenäitejä. Mutta näin tiukan sä voisit melkein tehdä Venäjällä ja silti tehdä bisnestä. Koska niitä on niin paljon. Ja toisaalta taas sitten, jos sä yrität puhua kaikille kerralla, niin sä et oikeastaan relevantti kellekään. Koska sä et ole riittävän hyvä kellekään ja sä putoat sinne ei-huomioitavien sakkiin. Eli oikeastaan se valinnan uskallus onkin se iso asia. Ja nyt me tullaan takaisin siihen niin kuin lähelle teitäkin, että miten se viestintä tehdään. Niin täytyy mennä sille asiakkaalle ja kysyä ensin, että kuka se sun loppuasiakkaas on. Ja mitä se tekee. Ja mitä sä haluat oikeastaan sun brändistä sanoa. Ja sit kun sä tiedät ne, niin sit loppuhan on leikkiä ja laulua. Sitten haetaan, tämähän on loppujen lopuksi vaan niin kuin peffalihaksia. Sä haet ne segmentoinnit ja ihmisiä haastatellaan. Tähän on ihmisiä, jotka osaa tämän tehdä. Et se ei ole niin kuin enää rokettitiedettä, kun ne päätökset on tehty, mutta suomalaiselle se on aika hankala se päätös. Koska toisaalta kääntäen mä ymmärränkin sen. Mulla on Suomessa, meidän pitää olla kaikille, kun meitä on vaan 5 miljoonaa, jos rupeisit täällä sitä tekemään, niin sä et saisi ikin kaupallista onnistuvuutta. Ja sitten olla se toimitusjohtaja, joka hävälee oman hallituksensa eteen ja sanoo tämän, niin siinä vaatii niin kuin aika kovan keissin, mutta siinä voi viestinä ammattilainen auttaa. Tämä ehkä kuvaa sitä, mitä mä just sanoin. Tämä oli tämä virallinen täyteslaidi, jonka mä meinasin laittaa tähän, mutta sitten mä jäinkin tähän kasakka-asiaan. Mulla on sitten joitain tämmöisiä, että kehityshän kulkee siihen, että jos me nähdään tällaisia slaideja, niin tässä on nyt niin kuin monta asiaa siinä mielessä, että tämä kertoo koko Venäjä-tasolla. Tämä on se kaikkein pelottavin slaidi, jonka te näette, koska tämän perusteella te voitte mennä ratkaisemaan teidän pietarilaisen kasakan tarpeita, jos te ette osaa kysyä sitä, että hei, mikä se on se lifestyle, mikä tämä on, koska ne summat on niin suuria. Se on se sama, kun se sanotaan siitä kontaktista, että sinne kandee mennä. Joo, kandee, jos sä oot päättänyt, kelle sä oot. Suurta tässä huomioitavaa on se, että onko niitä 80 miljoonaa ihmistä jo netissä, ja tällä hetkellä mä voisin väittää jopa, että mikään viestintä ei onnistu, jos ei se on netissä. Oli se nettituki tai se pääviesti, niin jos ei se ole olemassa siellä, niin sen on hyvin vaikea onnistua tuossa maailmassa enää missään sellaisessa ryhmässä, joka toimii länsimaisen bisneksen piirissä. En osaa sanoa, onko siellä niinku karjakoiden kerääntymisajot jossain Uralin takana, mutta mä en tiedä, onko siinä kaupallista sit potentiaalia. Mutta toisinpäin, me kun tullaan täältä, meidän täytyy olla netissä, ja 45 miljoonaa on mobiileja. Niin silloin se tarkoittaa, että sen saitin täytyy olla oikeasti niinku mobiilioptimoitu. Se on 2 sekuntia, kun ihminen jaksaa, miettikää itse, kun te rupeatte hakemaan sieltä oikealta saitilta, kun sä avaat sitä siinä ruudussa. Jos kukaan on ollut yhdessäkään venäläisessä ruuhkassa, niin tietää, mitä siellä voi tehdä, kun seisoo ruuhkassa. Sä käyt siellä netissä, niin? Ja silloin sulla ei ole kokonaista kannettavaa, vaan sulla on se joko se pädi tai se vielä pienempi puhelin. Ja jos ei se ole optimoitu, niin sut on siirretty jo syrjään. Ja siitä huomiostahan me kaikki nyt kiivaasti kilpaillaan. Tuhansia on. Tässä on toinen kulma tietenkin. Tämä nyt on pietarilainen, mutta se netin merkitys on, sanotaan semmoiseen, no se riippuu missä bisneksessä oot. Jos olet hautaustoimistobisneksessä, voi olla, että se, niin se internet ei ole se paras tapa mainostaa, mutta sielläkin täytyy olla se tuki, koska most likely, jotka tekee päätökset, ovat täällä ei-hautaustoimistoiässä. Mutta muuten sitä jos mä haluaisin jättää 3 asiaa teidän mieleen, mä en tiedä paljonko aikaa on, mä olen kohta valmis, niin kaikki venäläiset eivät ole samanlaisia. Mikä on se tunne, minkä sä haluat sille sun segmentille jakaa? Ja hankit tietoa siitä sun segmentistä, kun sä lähdet viestimään. Koska jos sä menet tämmöiseen yhteen, kaikki niputettu yhteen, niin se ei välttämättä ole relevantti laisinkaan. Se ei ole mahdotonta, ennen kuin te kaikki olette silleen näin. Se ei ole mahdotonta. Siellä on joku. Se on vähän sama kuin nyt puhuttiin asiasta, mistä ei varmaan saa puhua, mutta on vähän jännää tuolla ja rupla romahtaa ja mitä nyt tapahtuu. Puhuin tällä viikolla yhden keskonhepun kanssa. Se oli silleen nyt, kun se on 20% ja kukaan ei enää. Mä sanoin, että jos nyt ei niitä rajan yli tule 1 miljoonaa venäläistä tänä vuonna, vaan jos tulee 800 000, ja joku voittaa ne 800 000 puolelleen, niin on sekin rahaa. Että niinku, kaikki maailma menee aina aalloissa, eikö niin? Niin ei se samalla lailla Venäjällä joku onnistuu. Se ei vaadi kuin työtä. Mulla on sellainen
kollega siellä Proteiin mainostoimistossa Pietarissa, jolta ensimmäisiä fiksuja hienoja lauseita, mitä mä oon häneltä kuullut, on se, hän sanoo niitä joka päivä, mutta oli eka: jos haluat onnistua Pietarissa, tee asiat niin, että onnistuisit Kööpenhaminassa. Jos haluat onnistua Moskovassa, tee asiat niin, että voisit onnistua Manhattanilla. Sinne ei kannata lähteä harjoittelemaan. Kiitos herra Porari takarivissä. Kiitos teille.